Inarihan on noin 4000 asukkaan vireä kunta. Ja jos miettii, niin Kolarissa on mahtavaa se, että me ollaan myös kasvava kunta. Kolari muuttaa koko ajan uusia perheitä. Perustetaan paljon yrityksiä. Täällä on ihan ennätysmäärä nytten yrityksiä ihan Suomenkin mittakaavassa, jos miettii suhteutettuna asukaslukuun. Meillä on tosi paljon potentiaalia tässä kunnassa. Ja tietenkin mikä on tärkeää, niin meillä on upea luonto. Meillä on Yllästunturi, Euroopan pisin lohijoki, meillä on uskomattoman hienoja suoalueita ja tietenkin ollaan tässä Pallas Yllästunturin kansallispuiston niin kuin eteläreunalla. Kolarista löytyy myöskin persoonallisia kyliä. Mehän ollaan pinta-alaltaan aika laaja kunta ja varsin erilaisia paikkoja tässä on, että löytyy tosi rauhallista tuota asuinpaikkaakin, tai sitten jos haluaa esimerkiksi olla vilkkaassa matkailukeskuksessa, niin sitten Ylläksen juurella. Ja Ruotsin läheisyys on myös mielenkiintoinen lisä, jos miettii ihan kunnanjohtajankin työtä. Tarvitaan laivalle kapteenia ja semmoista kunnanjohtajaa, joka on niin kuin innostunut kaikesta siitä potentiaalista, mitä Kolari voi tarjota. Että meillä on niin kuin hyvät tulevaisuuden näkymät ja mielenkiintoisia projekteja käynnissä koko ajan. Kunnanjohtajan pitää olla myös aktiivinen viestiä kunnasta ulospäin. Kyllähän Kolari on tunnettu vieraanvaraisuudestansa. Me sijaitsemme tässä niin kuin Ruotsin rajalla ja sitten kuitenkin tästä on aina kuljettu niin kuin Kolarinkin läpi vuosisatojen ajan. Ja sitten tietysti me olemme matkailupaikkakunta vahvasti, niin täällä on totuttu siihen, että tulee uusia ihmisiä ja myöskin kun tänne on muuttanut paljon nytten muualta asukkaita, niin ovat kuitenkin kokeneet itsensä tervetulleeksi.